Istu tai makaa mukavassa asennossa. Sulje silmäsi. Ala rentouttaa lihaksiasi pikkuhiljaa. Jos koet tarvetta muuttaa vielä asentoasi, tee se nyt. Tunne, kuinka rentoutuminen valtaa kehosi, jalat, kädet, hartiat, kasvot, selkä, koko keho rentoutuu ja alkaa tuntua painavalta. Ala rauhoittaa hengitystäsi. Hengitä rauhallisesti sisään ja ulos. Lämmin, rento olotila valtaa kehosi. Jännitykset, joita kehossa tuntuu, katoavat. Kuvittelen nyt, että seisot suurten kiviportaiden yläpäässä. Ajattele numeroa 10. Hengitä syvään. Kun seuraavaksi hengität ulos, astu yksi porras alaspäin ja jatka laskemista alaspäin. Kun pääset numeroon 1, olet päässyt portaiden alapäähän. Edessäsi avautuu kaunis puutarha. Katsele puutarhaa ja näe, mitä siellä on.
Lähde kävelylle puutarhaan. Katsele ympärilläsi ja tee havaintoja. Miltä puutarhassa näyttää? Millaisia kasveja siellä on? Kuinka laajalle puutarha ulottuu? Millainen sää on? Näetkö eläimiä? Jatka kulkua eteenpäin puutarhassa. Tarkkaile ympäristöäsi nyt hieman yksityiskohtaisemmin. Minkälaisia yksityiskohtia näet? Minkälaisia tuoksuja haistat? Huomaatko ihollasi ilmavirran? Kun kuljet puutarhassa, tunnet olosi miellyttäväksi. Olosi on keveä ja hyvä. Nautit olemassaolostasi, eivätkä huolet tai murheet paina sinua. Katso puutarhaa nyt tarkasti. Etsi puutarhasta kaikkein kaunein ja mieluisin paikka, jossa haluaisit levähtää. Se on sinun oma lepopaikkasi. Kun löydät mieluisimman paikkasi ja tulet sen luo, asetu lepäämään siinä hetkeksi. Hengitä rauhallisesti ja rentoudu. Sinulla on hyvä olla. Lempipaikkasi on kaunein paikka koko puutarhasta. Lepääminen siinä antaa sinulle uutta energiaa.
kun olet levännyt hetken, nouse ylös ja lähde takaisin kohti portaita, joista tulit. Kulje rauhassa portaiden luo. Olet nyt portaiden alapäässä. Edessä on 10 porrasta, samat, joista tulit puutarhaan. Seisot nyt ensimmäisellä portaalla. Kun hengität sisään, nouse toiselle portaalle. Seuraavalla sisäänhengityksellä nouse kolmannelle portaalle. Aina kun hengität sisään, nouse yksi porras ylöspäin. Olet nyt siinä, mistä alussa lähdit. Olosi on hyvä ja rentoutunut, sillä sait levähtää hetken ja kerätä uutta energiaa. Muistat hyvin kauniin puutarhan, jossa kävit. Tästä eteenpäin voit aina halutessasi käydä lempipaikassasi keräämässä uutta energiaa ja rentoutumassa. Pääset sinne hengittämällä ja portaita alas menemällä. Ala pikkuhiljaa liikutella sormiasi ja varpaitasi. Liikuttele käsiäsi ja jalkojasi. Ja ala avata silmiäsi. Heräile rauhassa.